Eips. Ja tänään videon aiheena kuinka lukea uutisia Suomessa. Avataan Chrome. Otetaan Ilta-Sanomat. Jännä uutinen. Painetaan tosta. Minä aloitin sodan Ukrainassa. Puhutaan täysin totena. Venäläisen Zavtra-lehden haastattelussa kertoo tällaista. Laitetaan Google-hakuun, mikä on Zavtra. Tuolla näköjään on Wikipedia-artikkelissa mainittu Zavtra. The editor-in-chief of Russia's extreme right newspaper. Äärioikeistolainen sanomalehti, jolla on tällaisia mielipiteitä. No, mitäs muuta täältä löytyy? No, täältä löytyy itse Zavtra, tietysti. Mitäs meillä täällä on? Asetukset. Käännetään kielelle englanti. Käännä. War. Mielenkiintoista. Täällä varmaan on se lähde, mistä Ilta-Sanomat on ottanut uutisensa. Mikä se äijän nimi oli? Igor Strelchkov. 13.19. Tässä jossain sen pitäisi olla, mutta ei täällä ole sellaista uutista. Otetaan Politics. Ei näy mitään aiheeseen liittyvää. Kulture. Ei ole kyseistä jantteria. Society. Ei ole. Economy. Ei ole. Science. Ei näy. Mistä nämä on ottanut tämän uutisen? En tiedä. Mikä niiden lähteet on? Moscow Times. Mikä on Moscow Times? Wikipedia. Englanninkielinen Moskovassa julkaistava lehti. Levikki jopa 35 000 30 miljoonan ihmisen kaupungissa. No aika hyvin. English. Joo. Pelkästään englanniksi, pelkästään englantilaisille. Olisiko vielä englantilaisessa omistuksessa? Mistä se on? Ei, se on suomalaisessa omistuksessa. Mielenkiintoista. Länsimaisessa omistuksessa siis. Oho. No sittenhän tää on kyllä oikein mielenkiintoinen uutinen. Täällä on otettu lähde Zavtra-lehdestä, missä ei ole koko jantteria. Siellä ei ole mainittu mitään tähän liittyvää. Kuvat on vedetty jostain ihan randomilla. Koko setti on pelkkää propagandaa. Moscow Times, joka on... Siis... Mikä se oli? Oliko se sanomaan liittyvä? Noniin. Mitäs sanomaan muuta liittyy? Taas suomeksi. Onko täällä mahdollisesti... Ei ole sentään Ilta-Sanomia. Onko? Helsingin Sanomat on ainakin. Omistaa tästä osan. Helsingin Sanomat taas omistaa Ilta-Sanomat. Jännää. Eli siis ne julkistaa ensin uutisen jossain. Onko täällä jotain lähteitä? Ei. Ne laittaa random uutisen. Näin, joo. Juu. Eli ihan oikeasti, kun luette uutisia, niin miettikää vähän. Älkää tehkö näin, miten nämä kommentoijat tekee täällä. Älkää tehkö tällaista. Niin meikäläinen kirjoitti tuohon, että ilmoittamasta ne lähteestä ja Zavtra-lehdestä ei löydy koko uutista, niin ei julkaistu mun kommenttia, mutta se nyt ei tietysti yllättävää. Mutta siinäpä se kai tällä kertaa ja
Nähdään ensi kerralla.